Oli leppeä lauantainen ilta. Puut puhkesi vihreään, kun Tuppuran Jussi tuli kaupungilta ja haasteli mielissään. Nyt muijani, nyt on lauantai, ja Jussi Litikinsa sai, mutta ostoksia teki Jussi ja nyt on tyhjä pussi. Saa-saa, so. ei huolita kiivastella. Ei itselleni ole ostokset, vaan muijani tahdon kaunistella kuin tulipaanin kukkaiset. Ei katsoppas hattua kenkiä koita, pitsipöksyjä, liivejä, valkeoita ja katsele hepeniä muitakin, pue itsesi niihin kaikkihin. Mutta Jussin muijassa, siinä on muijaa, sepä kiljahtaa, sepä pystyn tuijaa. Tämä vaimo pulskista tuomisista vain keksii touhua lapsellista. Jopa keksii pilkkaa ja typeryyttä, kun vanha muija näin ilman syyttä nyt tehtäis nauruksi naapurein. Ja muija se Jussin korvaan huusi, etten minä ole joku joulukuusi, joka poetaan rimpsun ja hetä Niin pauhaa muija, ja Jussi parkaa se meteli hämmästyttää. Ovi puolessa viitisen lasta arkaa pelon vallassa kohtausta kyttää. Mutta vaimo on tullut jo tikahtumalleen. Hän vaivoin kopeloi penkin alle ja itkua tehden äijältä kysyi, että näilläkin vipsuilla eletään ensi viikko. Ja näilläkö mukulat kengissä pisi? Ja entäs kun on Sykemi Sepä kysymys nyt ei Jussia paina. Ja sellainen syytös tällä Tovin on väärä ja ilkeä kovin. Hän, joka on lauhkea ollut aina tämä Jussi, hän pöytään nyrkillä möykkää, kaksi pienintä myttyä esille töykkää ja haastaa asian vakaan. Sanat lyö kuin lukkoon ja hakaan. On huolehdittu sun kaffistas, sitä muistanut olen ja sokerias. Sinä todistat väärin ja turhia torut. Pian nähdä saat nyt ei auta porut, vaan kun on saunassa piipahdettu, iho löylyn poltossa norjennettu, puet siivosti yllesi korut. Minä tahdon katsoa muijani omaa ja leivän huolille antaa lomaa. Sua halata tahdon ja penikkakullat ajan saunan lavolle nukkumaan. Mutta ensiksi niillekin annetaan kai kompiaiset ja kottapullat. Toki sitäkin sorttia muisti tämä Jussi ja markat luisti. Niin, muija riepuni, pyörällä päästäen tänä iltana olen, minä tiedän sen, mutta sanasi tuonemmaksi säästäen, koe olla altis ja suloinen, että minä aivan hulluksi tulisi ja kiivauteeni sulis. Kas nyt on päivä, se veriä vievä, kun kevät on tullut kaupunkiin, kun nainen on silmälle sangen sievä ja sormia syyhyttävä niin, voi vai sitä vilskettä espiksellä sitä paljasta kaulaa valkea ja pohjat joka silkkisellä vain kalvolla karvansa verhoa. Voi sen toki, kun minä katselin pääkuumeni, tulinpa vimmoihin. Ihan silmillä nielin mamselleita ja niiden fiinejä parselleita, että puodista puotiin markkani vein jymyy kaupattein ja toinpa ne tuomiset mojalleen. Siin on ne! Kiskonne päällesi vainen, sinä tykkäät rimssuista varmasti, ja jos tykkäät, et ole se nainen, jota Jussi nuorena armasti. Ja sen minä sanon, että vaikka luet ikävuosias takanas arnkaroita, kun oikeat hynttyt ruholles puet, sua espis likaat ei syrjään soita. Sul on paksut reidet ja pyöreä ruho ja käy siitä yhä lämpimän uho. Kun painautuu sen kylkeen, niin on kuin vierellä hylkeen. Näin tuppuran Jussi haastaa ties. Jörö Jussiksi haukuttu jämärä oli suulas suonissa tulta. Ja siitäpä muija kulta ties nätisti suppuun hillitä suunsa ja ottaa tuomiset tarkastelunsa. Liki mitto ja mallasi vaate parsi. Hyvin Jussil oli muistissa muijansa varsi. Ja kun oli saunassa piipahdettu, suut mustalla kahvilla huljuutettu, niin muija jo tukkansa suki ylen perhölleen sen kietoen, Jopa rautanaulalla piippasi sen. Ja kaikki ne parsellit päällensä puki yleen paljon peiliä käyttäen, pian tyytyväiseltä näyttäen. Mut Jussin naama, se peili paras, sekin hyviä merkkejä näytti. Tämä Jussi hymyten partansa haras, näin peilin tehtävät täytti. Jopa, joo, sitten on pulskaa naisen puolta näet meilläkin, kun sen pukee parhain. Ja minä sen puetan, pidänpä huolta, et on se kuin ruusunen yrtti tarhain, tai niin kuin ihana joulukuusi. Pahussoi, miten taas on se fiidi ja uusi. Ei espislintuja tarvita täällä, ne raukat, mä ihan säälittää, kun niillä ei ole lihoja luittensa päällä. Ja kintut niitten, kun ristissä ois. Kaksi kaunaa vain ja kuivia netki. Minä käännän niistä mieleni pois. Ne olivat harha retki. Hei mukulat saunaan nukkumaan. Minä käyn tätä hyljettä halamaan. Oli leppeä lauantainen ilta. Puut puhkesi vihreään. Ja tuppuran telliin kaupungilta, toi Jussi kevätsään.